Aiheitamme tässä lähetyksessä. Suomalaisyritysten konkurssikierre jatkuu. Tänään konkurssiin hakeutui puutarhamyymäläketju Plantagen. Oikeusministeriö selvittää, pitäisikö lautamiesjärjestelmä lakkauttaa kokonaan. Israel on aloittanut maahyökkäyksen Libanonissa, kertoi Yhdysvallat hetki sitten. Vaelluskalakantoja elvytetään. Valtion nousuohjelmasta rahoitettu jo yli 100 hanketta. Pohjoisen yli liikkuu sateita. Muualla jatkuu poutainen syyssää. 10 uutisten aika. Oikein hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Suomalaisten yritysten konkurssimäärät jatkavat kovaa kasvuaan. Tammi-elokuussa konkurssiin asetettiin yrityksiä lähes 16% enemmän kuin vuosi sitten. Tänään vuorossa oli puutarhamyymäläketju Plantagen. Puutarhamyymälöistään tunnettu Plantagen on hakeutunut tänään konkurssiin. Konkurssin välttäminen olisi vaatinut merkittäviä säästöjä vuokrakustannuksista. Aluemyyntipäällikön mukaan yhtiön liiketoiminta on ollut tappiollista ponnisteluista huolimatta. Puutarhamyymälät pysyvät avoinna toistaiseksi. Plantagen on vain yksi viimeaikaisista konkurssiin hakeutuneista yrityksistä. Tammi-elokuussa yritysten määrä oli jo yli 2000. Määrä kasvoi 16% vuoden takaisesta. Tilanne on ollut nyt huono, sanotaanko vuodesta 2022 alkaen. Eli sieltä on lähtenyt konkurssimäärät nousemaan ja tämän vuoden ajanjaksolla tammi-elokuun loppu, niin yli 2000 yritystä on asetettu konkurssiin. Eli konkurssimenettely on alkanut ja tämä määrä, niin tämä on enemmän kuin mitä useiden vuosien aikana se koko vuosimäärä jäi. Suomalaiset yrityksethän on valtaosin pieniä ja silloin kun nämä konkurssit lähti kasvuun, niin kysymys oli niin kuin ennen kaikkea pienistä yrityksistä. Nythän sitten joukkoon on tullut suurempiakin. Kaikki konkurssihakemukset eivät kuitenkaan johda lopulliseen konkurssiin. Useampi 100 hakemusta vuosittain niin jää johtamatta konkurssiin. Silloin kysymys on siitä, että sitten, jos on velkoja hakenut konkurssia, niin on saanut sitten suorituksen tai vakuuden. Asiantuntijoiden arvioiden mukaan suomalaisesta liiketoiminnasta on kadonnut konkurssien takia pelkästään tänä vuonna yli 1,5 miljardia euroa. Bella-veneiden valmistus loppuu Kuopiossa ja Luodossa Pohjanmaalla. Muutokset vaikuttavat 140 työntekijän työsuhteisiin, kertoo liiketoiminnan nykyisin omistava ruotsalainen Nimbus-konserni. Tuotannon lopettamisen taustalla on etenkin pienten moottoriveneiden heikko kysyntä viime vuosina. Mediayhtiö Alma News Media suunnittelee lakkauttavansa kauppalehti Option ja kauppalehti Faktan sekä Mediuutiset. Yhtiö aloittaa muutosneuvottelut, jotka voivat johtaa enintään 30 henkilötyövuoden vähenemiseen. Niiden piirissä on noin 80 työntekijää. Yhtiön mukaan muutostarve koskee etenkin mainosrahoitteista painettua mediaa. Mainonnan markkinallahan on kova kilpailu. Kansainväliset noi tekkifirmat, Google ja Facebook nyt eturintamassa, niin ovat syöneet suomalaistakin mainosmarkkinaa ja erityisesti koskettaa painettua mediaa. Me pyritään jatkossa tekemään entistä enemmän digitaalista sisältöä sitten kaikilla rintamilla. Oikeusministeriö selvittää, pitäisikö lautamiesjärjestelmä lakkauttaa kokonaan. Päätöstä on pohdittu säästötoimenpiteenä ja sitä ovat kannattaneet pitkään esimerkiksi tuomarien ja asianajajien liitot. Vähintäänkin aiotaan katkaista lautamiesten ja poliittisten puolueiden välinen yhteys. Maallikkotuomareita eli lautamiehiä hyödynnetään vuosittain tuhansien rikosjuttujen, varsinkin vakavien väkivalta- ja seksuaalirikosten oikeuskäsittelyissä. Lautamiehiä ei poimita umpimähkään kylänraitilta, vaan heistä päättävät kunnanvaltuustoissa istuvat poliitikot ja puolueet. Hallitusohjelmassa on linjattu, että kritisoitu yhteys lautamiesten valinnan ja puolueiden välillä katkotaan. Se ei vaan ole ok, että valitaan puoluepoliittisessa tai ylipäänsä poliittisessa toimielimessä tuomioistuimen jäseniä. Koska poliittisen valintaprosessin tilalle ei ole keksitty edullista ja helppoa mallia, oikeusministeriö alkaa selvittää sitäkin, pitäisikö koko lautamiesjärjestelmä lakkauttaa. Tätä ovat kannattaneet vuosien ajan niin Tuomariliitto, Asianajajaliitto kuin monet poliitikotkin, puolueista etupäässä keskusta haraa vastaan.
Nyt kun etsimme kissojen ja koirien kanssa niitä keinoja, millä tavalla voidaan oikeudenkäyttöä Suomessa tehostaa, niin on tullut esille myös se, että pitäisikö kuitenkin vielä arvioida myös sitä vaihtoehtoa, että koko lautamiesjärjestelmästä luovuttaisiin. Lautamiesjärjestelmän suorat kustannukset ovat olleet reilut 1 000 000 euroa vuodessa. Jos siellä 3 ammattituomaria tai 2 ammattituomaria istuu, niin kyllä se istunto paljon kalliimpi on kuin mitä se nyt ammattituomarilla ja 2 lautamiehellä on. Ja kyllä meissä lautamiehissä on ihan eri alojen ammattilaisia ja oikeuskäsityksestä ymmärtäviä ihmisiä ja korkeasti koulutettuja. Itävallassa on pureskeltu eilisten parlamenttivaalien tulosta. Lisää tietoa hallitustunnustelujen mahdollisuuksista odotetaan huomenna. Vaalit voittaneen laitaoikeistolaisen Vapauspuolueen tie hallitukseen näyttää epätodennäköiseltä, sillä muut puoluejohtajat ovat kieltäytyneet yhteistyöstä sen johtajan kanssa. Näiden tunnelmien välissä oli viime yönä vain reilun kilometrin matka, mutta henkistä etäisyyttä valovuosi. Kun maahanmuuttovastaisen ja venäjämielisen Vapauspuolueen vastustajat osoittivat mieltään parlamentin edessä, juhli puolueen valvojaisissaan ensimmäistä kertaa maan suurimpana. Wir haben eine Tür aufgestoßen zu einer neuen Ära. Wir werden jetzt wirklich dieses neue Kapitel der österreichischen Geschichte miteinander schreiben. Koko maassa lähes 30% kannatuksen saaneen Vapauspuolueen tulos oli heikoin pääkaupunki Wienissä. War nicht ganz zu erwarten. Aber ganz Europa rückt rechts. Also. Ich fühle mich immer so, als würde ich mein eigenes Land nicht kennen. Viel zu extrem, viel zu hetzerisch, viel zu hasserfüllt. Es ist nicht gut für Österreich und ich hoffe, er wird es nicht werden und die FPÖ nicht Bundeskanzler. Liittokansleria Herbert Kikelistä tuskin tulee. Muut puoluejohtajat toistivat vaali-iltana, etteivät lähtisi salaliittoteorioita viljelevän johtajan hallitukseen. Jos Kikel pyörtäisi puheensa ja suostuisi väistymään, voisi se avata tietä Vapauspuolueen ja nykyisen liittokanslerin Karl Nyhammerin ÖVP:n oikeistohallitukselle. Sinipuna saattaa silti houkutella Nyhammeria enemmän. For Mr. Nehammer, there is an option to put pressure on the Social Democrats and maybe also the Liberal Neos to join into a coalition and to be and remain Chancellor even after this Black Sunday for him. Sinipunan hallitusneuvotteluissa riittäisi ratkottavaa, ennen kaikkea siinä, miten estettäisiin Vapauspuolueen paisuminen oppositiossa entisestään. Yksi Itävallan vaalikampanjan keskeisistä aiheista oli Ukrainan tukeminen. Heli Sivunen kertoo tarkemmin. Itävallan Vapauspuolueen johtaja vastustaa Ukrainan tukemisen jatkamista. Monessa muussakin Euroopan maassa laitaoikeiston suosio ja Ukrainan tuen vähentäminen ovat kulkeneet käsi kädessä. Tuoreimman eurooppalaisen mielipidetutkimuksen mukaan näissä maissa alle 25% väestöstä kannattaa sitä, että Euroopan pitäisi tukea Ukrainaa saamaan takaisin Venäjän valtaamat alueet. Unkarissa luku on vain 16%. Unkari ei ole antanut sotilaallista apua Ukrainalle ja pääministeri Viktor Orbán on ehdottanut Venäjän ja Ukrainan välisiä rauhanneuvotteluita ilman alueiden palauttamista Ukrainalle. Kreikassa kannatus on myös 16%. Kreikka on tukenut Ukrainaa sotilaallisesti sodan alusta lähtien. Kreikan parlamentti on maan oikeistolaisin sitten diktatuurin päättymisen 50 vuotta sitten. Italiassa luku on 18%. Siellä maan sodan jälkeisen historian oikeistolaisin hallitus tuli valtaan 2 vuotta sitten. Pääministeri Giorgia Meloni on kuitenkin luvannut maan järkkymättömän tuen Ukrainalle. Romania on jatkanut Ukrainan tukemista, vaikka maiden välillä on ollut ukrainalaisen viljan tuonnin aiheuttamia jännitteitä. Maat allekirjoittivat hiljattain uuden turvallisuusyhteistyösopimuksen. Ja palataksemme Itävaltaan, siellä luku on myös alhainen. Itävalta on tähän mennessä vastaanottanut lähes 80 000 ukrainalaista ja antanut yli 700 miljoonan euron arvosta tukea Ukrainalle. Vahvinta tukea Ukraina saa Euroopassa Baltiasta, Puolasta ja Pohjoismaista. Israel on juuri aloittanut rajatut operaatiot lähellä rajaa Libanonin puolella, kertoi Yhdysvaltain ulkoministeriö aivan hetki sitten. Israel on myös jatkanut ilmaiskujaan Libanonissa. Pahoja takaiskuja kärsinyt Hizbollah puolestaan sanoo olevansa valmis Israelin hyökkäykseen.
Aina Dalbissa lähellä Saidaa näkymä on kuin Gazasta. Israel on tehnyt ilmaiskuja eri puolilla maata, myös Beirutissa. Eilisestä lähtien kuolleita on ainakin 100, sanoo Libanonin terveysministeriö. 1/5 väestöstä, eli 1 miljoona, on painut kodeistaan Syyriaankin asti. بس مثل هالحرب العنيفة والأعنف اللي شاهدناها ما صارت. 2006 ما شفنا مثل هالدمار. Israelin drooni-iskussa kuoli tänään myös yksi Libanonin armeijan sotilas. Huono uutinen Libanonin hallitukselle, joka haluaa estää Israelin maahyökkäyksen toteuttamalla YK:n päätöslauselmaa vuodelta 2006. Se on tähän saakka ollut osin kuollut kirjain. YK:n UNIFIL-joukot ovat sen luvalla Libanonin eteläosassa, Hizbollah sen sijaan luvatta. Libanonin armeija ei Israelia pysäytä. Sitä myös työllistävät niin pakolaisleirien suojelu kuin EU-hun haluavien turvapaikanhakijoiden torjuminen. كلبنان مستعدون على تطبيق 1901 وفور وقف إطلاق النار نحن لبنان مستعد لإرسال الجيش اللبناني إلى منطقة جنوب الليطاني. Israelin maajoukot hyökkäävät pian Etelä-Libanoniin, uutisoi media Yhdysvalloissa, joten tulitaukoa tuskin tulee, vaikka sodan laajenemista pelkävä länsi sitä haluaa. We've already taken precautions relative to our embassies and personnel who want to leave, but we're not there yet. But we're working like hell with the French and many others to see the good way. Toistaiseksi Yhdysvaltain strateginen liittolainen on ollut Valkoisen talon puheille harkitun huonokuuloinen. Suomeen on suunnitteilla moninkertainen määrä lisää aurinkosähkövoimaloita. Buumi on synnyttänyt ilmiön, jossa maanviljelijöitä houkutellaan vuokraamaan maitaan aurinkopaneeleita varten. Tarjotut summat voivat olla suuria. Janakkalalainen Päivi Välillä sai puhelun italialaiselta aurinkovoimayritykseltä. Kunhan nimet on saatu paperiin, peittävät hänen peltojaan tulevaisuudessa aurinkopaneelit. Päätös oli vaikea pitkän linjan lihakarjatilalliselle. Kyllähän me maanviljelijät sitä tuotetaan, mitä yhteiskunta meiltä haluaa. Ja nythän meiltä halutaan tämmöistä vihreätä energiaa tälleen hajautetusti tuotettuna. Ja koska tuotto on huomattavasti parempi kuin mitä me saataisiin viljelemällä ruokaa, niin kyllähän se on niin kuin vääjäämätön tosi seikka. Koska maatalous on nyt aika huonossa niin kuin tilanteessa, että PTT viimeisimmän tuloksen mukaan niin tänä vuonnakin laskee 8% niin kuin viljelijän tuotto, että ei niin kuin, totta kai me tehdään sitä, koska tämä on meidän elanto. Suomeen on suunnitteilla 200 aurinkosähkövoimalaa. Investointien rahallinen arvo on runsaat 4 miljardia euroa. Jos pitäisi veikata, että paljonko sitä tuotantoa vaikka siellä 2030 on, niin kyllä mä uskon, että se nykytasolta vähintään 10-kertaistuu. Uskon, että menee ylikin siitä, mutta kaikki suunnitteilla olevat niin ei missään tapauksessa toteudu. Jossain vaiheessa tuulivoimassa puhuttiin, että joka 7. alun pitäen esiselvityksessä oleva hanke menee maaliin. Uskon, että aurinkovoimassa saattaa olla sama luokka. Vaelluskalakantojen elvyttämiseen tähtäävästä nousuohjelmasta on rahoitettu yli 100 erilaista hanketta ympäri maata. Vaellusesteiden poistamiseen on varattu 23 miljoonaa euroa 2 hallituskauden aikana. Kallein hanke on valmistumassa Kuusamon Kuusinkijoelle. Vasemmalla Kuusinkijoki ja kauhan alla kohta, josta vaelluskaloille avautuu uusi yli 400 kilometrin kutureitti. Penkan takana oleva Piilijoki ehti vuosikymmenten aikana kasvaa umpeen. Nyt ikivanha uoma on puhdistettu ja tässä se liitetään Kuusinkijokeen. Siellä hienosti tulee esille se luonnon kivikko sieltä ja ne hienot koskipaikat tulee sieltä esille, että voi vaan kuvitella sitten, kun siinä vesi virtaa, että kuinka hieno se on. Kuusinki on ollut suljettu 70 vuotta, kun kalan nousu pysähtyi tähän Myllykosken voimalaitokseen. Museovirasto suojeli tuon voimalaitosrakennuksen ja sitä kautta alkuperäinen suunnitelma oli, että puretaan tuo voimalaitos pois, mutta nyt se jää paikalleen ja tästä Piilijoesta tulee meille niin sanottu ohitusuoma 1,4 kilometriä niin tuolle voimalaitosrakennukselle. Voimalaitos siis kierretään. Vaelluskalat pääsevät nousemaan Venäjän puolelta Oulankajokeen, siitä Kuusingille, Piilijokeen ja Itä-Kuusamon laajalle järvialueelle. Valtion nousuohjelmasta on rahoitettu tähän mennessä yli 100 hanketta ympäri maata.
Kartalla keltaisella on merkitty käytöstä poistettu pienvesivoima, vihreällä patojen poisto ja kunnostukset sekä punaisella kalatiet. Näiden lisäksi on rahoitettu erilaisia tutkimushankkeita. Kuusinkijoki on ohjelman kallein hanke. Meillä on kesäkuun alussa niin Piilijoen pohjan puhistus ekana vedellä, loppupuhistus, ja sen jälkeen kesäkuun 14. päivä on tarkoitus pitää avajaiset. Kuusingin pelastaminen maksaa noin 5 miljoonaa euroa. Siitä puolet on yksityistä rahaa. Tänään eläkkeelle jäävä kollegani Keijo Keke Leppänen muistetaan MTV-uutisten toimituksessa monesta, myös hyvästä tyyli- ja huumorintajustaan. Keken työvaatekaapista löytyy 90 pukua, noin 150 kauluspaitaa ja 200 solmiota tai rusettia. Työkavereiden muistoja Kekestä on koottu verkkosivuillemme osoitteeseen mtvuutiset.fi. Ja samoissa tunnelmissa ollaan myös aamulla Huomenta Suomessa. Muutaman minuutin päästä eläkkeelle jäävä Keke ottaa pehmeän laskeutumisen TV-studiosta, sillä heti huomenna mies on jälleen täällä kertomassa tunnelmistaan ensimmäisenä eläkepäivän aamuna. Haastattelussa myös TTK:sta pudonnut Sami Uotila ja lähetyksessä puhetta muun muassa nykyvanhemmuuden raskaudesta. Ja etelässä sää jatkuu laajalti poutaisena. Lämpötilat kohoavat vähän 10 asteen yläpuolelle. Pohjoisessa tuulet voimistuvat ja melko vähäisiä sateita kulkee Lapin ja Pohjanmaan yli Kaakkoon. Käsivarren suunnalla lumikuurot ovat mahdollisia. Illalla Lapin selkeillä alueilla lämpötilat laskevat pakkasen puolelle. Ja tarkemmat säätiedot ja tulosruutu ihan kohta. Tätä lähetystä on jäljellä enää muutama minuutti, samoin Keke sinun työuraasi täällä Maikkarilla. Niin se taitaa olla. Mitkä on tunnelmat? Olen hämmästynyt, liikuttunutkin ja äärimmäisen kiitollinen. Kiitos teille, hyvät katsojat, näistä vuosikymmenistä kanssanne ja kanssani. Aika on arvokasta ja te olisitte voineet käyttää sen muutenkin kuin katsomalla uutisia. Arvostan valintaanne ja toivon hartaasti, että kiirehditte jatkossakin 10 kotiin. Tämä toimitus hoitaa teille uutiset ketterästi ja luotettavasti myös tulevaisuudessa. Voi toki olla, että kevennysten kommentointiin tulee pieni laadullinen notkahdus, mutta se menee ohi jouluun mennessä aivan samalla tavalla kuin katoaa tuo surumielinen katse Maijan silmistä. Samalla aikataululla. Niin, jouluun mennessä, mutta ei tiedä minkä vuoden jouluun mennessä. Aivan oikein. Mutta Keke, sä aloitit ankkurina 30 vuotta sitten ja omien laskujesi mukaan tehtyjä lähetyksiä on 9500. Niiden alla on tullut jutusteltua kaikenlaista, eikä me ankkurit aina olla tajuttu, että studion kamera tallentaa. Ei. Kato, olisiko vähän tullut vähän löysemmäksi tämä mekkokin? On. Onko se vaan venahtanut? No se on venutettu. Pohjois-Karjalassa on kaadettu vajaassa viikossa 112 karhua. Voi niitä karhuparkoja. Karhupaistia siellä on syöty sitten. Siis mehän ehdittiin yli 30 vuotta ankkuroida yhdessä ja juontaa kaikenlaisia lähetyksiä yhdessä, niin kertaakaan ei ole sellaista hetkeä, että ei olisi voinut täysin luottaa siihen niin kuin pariin, mikä on niin kuin tosi niin kuin tärkeää näissä hommissa. Kyllä mä ainakin itse jää kaipaamaan sitä hänen aurinkoista olemustaan, johon yhdistyy se, että Keke on siitä aurinkoista olemuksesta huolimatta, hän on hyvin vakavasti otettavaa, juuri sellainen uutisankkuri kuin mitä suomalaiset kaipaa, että meille kerrotaan vakavia asioita, mutta sitten välillä vähän hymyillään. Paavo Lipposen uuteen hallituspohjaratkaisuun. Ulkoministeri Tuomioja kysyy, että onko meillä mitään teemaa. Eihän meillä tässä ole kuin itsenäisyyden teema, joka on... Joo. Hyvä, kuulit. Hyvä. Joo, hyvä. Kiva, kun mulla on tuonne sihteeri tuossa. On vanha toimitussihteeri. Itsekin sen voinut tuossa näpytellä, mutta se käy sulta niin näppärästi. Niin. Voin sanoa, että mä oon melkein 10 vuotta ollut kuitenkin toimitussihteerinäkin tässä pitkällä urallani, että... Pitää nyt pärjätä ilman sihteeriä. Tämäkin piti vielä kestää tässä sitten tämän työuran aikana. Joo. Ikävä meille tulee, Keke. Mutta eläkkeelle lähtö, se voi olla sinullekin aikamoinen shokki. Ja me halusimme varmistaa, että saat sellaisen pehmeän laskun, sujuvan siirtymän. Ja siksi me pyysimme apuun todellisen kokemusasiantuntijan, eli
Pirjo Nuotion. Terve. Nyt tuli noutaja. No niin. Kyllä mä tällaisen noutajan mukaan lähden aina. Hyvä. Joo, mä kattelin ja kuuntelin noita juttuja, niin nythän sä voit sitten noi kaikki muut rusettis laittaa kiertoon. Ne kravatithan meni jo. Joo, ja myös ruseteista osa on mennyt jo kiertoon. Okei, ja tätä et laita. Ei, tää on sitten aina heität kuule tuolla päälles vaan hupparin. Joo. Mä nimittäin ajattelin, että mä saatan sut nyt vähän pidemmille vapaille. Okei. Oisko? Onko se lähtenyt sitten? On lähtenyt. Oikein hyvää jatkoa kaikille. Sori Maija. Pitäkää huolta toisistanne ja katsojista. Pidetään. Sori Maija. Me odotetaan kyllä sua, mutta niin mä vien sen nyt joka tapauksessa. Mennään nyt sitten. Ja uutiset tulevat tietysti huomennakin uusin, mutta tutuin voimin. Nähdään.